Mun elämä oli 12-vuotiaasta asti semmoista, että meni tosi lujaa ja oli ihan kiikukaaku, että koska se päättyy se elämä. Ja se entinen elämä kyllä sitten päättyikin toukokuun 4. päivä 1980, kun Jeesus tuli mun elämään ja pelasti. Ja se oli valtava päivä. Se oli niin valtava päivä mun elämässä, että kaikki muuttuu. Vaikka mäkin kuvittelin silloin ja luulin, että ikinä mä en pääse eroon tästä vanhasta elämästä, en huumeista enkä. Mä olin semmoinen narkomaani, joka käytti kaikki aineita ja sitten oli vielä semmoinen sekakäyttäjä. Ja huumausaineiden salakuljetuksesta oli ensimmäisen vuosituomiokin silloin sain vuonna 1972. Ja aina oli jotain huumerikoksia, apteekkimurtoja tai jotain silloin. Mutta kaikesta voi vapaaksi tulla. Nimittäin on yksi, joka vapauttaa vielä tänä päivänä. Se on Jumalan poika. Jeesus Kristus, Jumalan poika. Amen. Eikä mitään muuta nimeä ihmiselle ole taivaan alla annettu, jossa ihminen saisi kokea valtavan vapauden. Se on Jumalan pojan nimessä, Jeesuksen nimessä. Tänäkin iltana ainoastaan. Jos sä kuuntelet tasan tarkkaan, mitä täältä julistetaan ja miten tässä puhutaan, mä yritän synnyttää sun sydämees sitä uskon sanaa, minkä Jumala on munkin sydämelle antanut. Me oltiin viikko sitten, Ilpo oli mukana, tuolla Keravan nuorisovankilassa. Aika hyvin oli kavereita, se on alle 100-paikkainen vankila nykyisin ja 15 kaveri oli kokouksessa kirkossa. Se on jo prosentuaalisesti aika hyvin ja yksi kaveri sitten tulee sinne alussa ja se sanoo, että täällä on poikia nyt niin kuin Jumalan puhuttelussa. Ja se oli jännä asia, siellä oli monella Raamattu siellä linnassa ja se on aika rohkea teko, että sä linnassa kannat Raamattua pykälässä ja tuot sen kirkkoon, koska ne vartijatkin monta kertaa irvistelee ja sillä lailla. Ja ne kaikki on sillä lailla myötämielisiä, että ihminen antaa elämän Jeesuksen. Mutta se oli jännä sitten sen kokouksen lopulla, kun tehtiin alttari kutsu sinne. Niin tämä kaveri, joka sanoi, että täällä on pojat niin kuin Jumalan puhuttelussa, tulee itse alttarille ja antaa elämän Jeesukselle. Et niinkin voi käydä, jos niin kuin profetoi, että Jumala puhuu. Mä uskon, että täällä on tänä iltana ihmisiä Jumalan puhuttelussa ja Jumala tahtoo puhutella sua. Ja ennen kaikkea, jos et se ole uskossa, että sä saisit kokea pelastuksen Jeesuksen nimen veren kautta. Sen verran vielä vanhasta elämästä kerroin, että mulla oli nuorempi veli ja se kuoli 32-vuotiaana huumeisiin ja mun äiti kuoli 52-vuotiaana aineisiin ja mun isä kuoli 71-vuotiaana aineisiin. Ainoa mikä näiden kuolemassa oli hyvä se, että ne ehti just ja just tulla uskoon. Mun veli oli viikon uskossa ennen kuin se kuoli. Ja mun isä oli jo kauemminkin, se makasi 1,5 vuotta halvaantuneen sairaalassa ja se oli tehnyt uskonratkaisun. Ja mun äiti oli 3 viikkoa uskossa ennen kuin se kuoli sitten siellä sairaalassa. Mutta ei kannata niinku jättää sitä uskonelämää niinku niin viimeisille tipolle, että okei, nyt kun mä oon kolaamassa tässä, niin sit mä teen sen ratkaisun. Mistä sä tiedät, koska sä kuolet? Sitä voidaan kuolla, vaikka mäkin voin kuolla tähän puhujapönttöön ja se olisi hieno homma, kun mä kuolisin ja saisin tavallaan saappaat jalassa mennä taivaan kirkkauteen ja sinne kuule helmiporteista päräytellä sisälle vaan ja kultaisia katuja pippaloida siellä ja lasisen meren rannalla kuule metskata vaan ja voi että se olisi hienoa. Kenet mä näkisin ekana taivaassa? Jeesuksen. Sitten mä näkisin näitä pyhiä, jotka on kuollut uskossa, kuule Eliäkin, kun se vaan kuule formulana paina taivaaseen. Halleluja, tulisissa vaunoissa kuule, niin ei nämä formulat pärjäisi semmoisessa ollenkaan. Siellä kuule Elisa näkee, kun Elia otetaan taivaaseen, tuliset vaunut menee vaan ja pyyhkii kuule ja niin se vaan siirtyy ajasta ikuisuuteen. Halleluja. Tiedätkö, me jokainen siirrytään eräänä päivänä ajasta ikuisuuteen, millä lailla se noutaja tulee. Mutta se on aivan saletti, että kukaan ei tästä elämästä elävänä selviä. Halleluja. Jokainen täältä lähtee eräänä päivänä, mutta se on valtava uskovaisella, tiedätkö, se rauha ja semmoinen usko sydämessä, että tapahtui mitä tahansa, niin mä oon Herran oma, mun synnit on anteeksi annettu Jeesuksen nimeen ja Jeesuksen kalliin sovintoveren kautta. Me tässä kesällä oltiin päihdeleirillä Lahdessa, oliko se nyt 12 kertaa, kun ollaan pidetty aina kerran vuodessa semmoista päihdeleiriä siellä miehille ja naisille. Ja oli ihana nähdä
nytkin semmoisia entisiä päihteiden käyttäjiä, jotka siellä leirillä on antanut elämän Jeesukselle, ja siellä oli semmoisia ihan toivottomia tapauksia, kenellä oli minkäkinlaista sairautta ja pelihimoa ja kaiken näköistä. Ja nyt kun Jeesus oli ne vapauttanut ja ne oli siellä leirillä mukana, kuka näki sen vapauden ja semmoinen. Kemi Jokkekin oli siellä yhtenä päivänä mukana sitten ja sillä lailla. Mutta tämä niinku kannustaa esimerkiksi mua tekemään tätä evankeliumin työtä, kun mä näen, että ihmiset antaa elämän Jeesukselle ja ne tulee Jeesuksen tykö sillä lailla. Se on valtava armo sillä lailla. Eihän mullakaan mitään, kun mä tulin uskoon, niin mulla oli kahdessa muovikassissa mun omaisuus. Asuntolassa oli paikka ja ei kun mä olin sielläkin saanut kenkää jo, niin ettei mulla ollut mitään paikkaa silloin ja asuntolan vintillä oli mun tavarat ja siltä niiltä istumilta minä sitten lähden Jeesusta seuraamaan, kun kaverit tulee kertoa, mutta en ole pätkääkään katunut sitä ratkaisua, että Jeesus tuli mun elämään. Ja mä oon niinku ottanut alusta asti semmoisen asenteen, että nyt kun mun Jeesus on muuttanut mun elämän, niin mä haluan tässä muutoksessa pysyä ihan koko aika. Ja mulla on käynyt sillä lailla kyllä aika hyvin, että mä oon joka päivä saanut olla uskossa. Ja ei ole mitään semmoisia retkahdyksiä tullut. On mulla ajatuksia tullut, mutta ei tullut mitään, että olisin niinku retkahtanut tekemään jotain väärää. Mutta se on ollut ihan Jumalan armoa ja se on ollut siitä, kun mä luen joka päivä tätä Jumalan sanaa. Ajattele, mä oon 33 vuotta joka päivä lukenut tämän Raamattuun. Mulla on monessa jo Raamattu tämä, mikä on, ja käännöksiä on vaikka kuinka paljon. Et siinä on yksi semmoinen salaisuus, että pysyt uskossa. Sä luet tätä Jumalan sanaa ja sä rukoilet joka päivä ja ihan väkevästi. Mäkin on 2 tuntia aina ennen kuin mä lähden mikään duuniin, niin 2 tuntia Jumalan kasvojen edessä mä luen Raamattua ja rukoilen ja siinä katselen. Ja sit mä vasta lähden liikenteeseen ihan joka päivä. Ja tämä on semmoinen asia, mikä on niinku tärkeä uskovaisille. Ja niinku entisessä elämässä meni lujaa ja mäkin olin päättänyt silloin, että nyt antaa mennä lujaa ja mennään. Niin nyt mä oon päättänyt tässä uudessa elämässä. Että nyt kun Jeesus on ottanut mut kiinni ja pelastanut, niin nyt antaa mennä tämän Jeesuksen kanssa ihan täysillä ja kaikki vaan Jeesukselle. Ja jos siinä nyt jää sit jotain vapaa-aikaa, niin jää. Mutta mä oon pyrkinyt ainakin käyttämään sen, että niin paljon kun ne pyytää johonkin puhumaan, niin sinne mennään. Kyllä tähän mennessä on riittänyt, kun mä oon vielä ajallisesti työssä nyt tänä päivänä, niin on riittänyt näitä keikkoja. Ja mä just sanoin tuossa veljille, että 2,5 vuotta kun vielä tässä, niin sit mä pääsen, jos Herra sua, niin eläkkeelle. Mutta minä en eläkkeelle jää. Sit mä rupean itsekin soittaa jo keikkoja ja rupean kiertelemään ja menee puhumaan tonne sitten ympäri ämpäri. Nyt mä en mene kuin niihin, mihin ne pyytää, mutta sillä lailla, koska mä oon tuntenut sydämessä ja mulla on semmoinen palte, minun täytyy julistaa evankeliumia. Voi minua, ellen minä evankeliumia julista. Niin Paavolikin sanoo. 1 Korinttolaiskirja 9. luku ja se siellä puhuu siitä ja haluaa kaikille olla kaikkea. Haluaa juutalaisille juutalainen ja kaikille kaikkea. Ja minkä takia? Sen takia, että hän voittaisi niitä ihmisiä Jeesukselle Kristukselle. Nyt meillä on kaiken näköisiä sotia tulossa taas ja kaikkea koko aika jossain on ja ne on hirveitä asioita. Mutta ne ei ole mitään sen rinnalla, että ihminen kun siirtyy täältä ajasta ikuisuuteen ja hän joutuu ihan kaikkiseen helvettiin. Nimittäin nämä sodatkin, mitä maan päällä on, ne joskus aina loppuu, yleensä ainakin on loppunut, jos historia toistaa yhteensä. Mutta se ei lopu koskaan, se ikuinen kadotus. Se on aina, sä oot tuli ja tulikivi järvessä, mitä ei ole ihmiselle varattu, vaan se on saatanalle ja hänen enkeleilleen. Mutta jokainen ihminen joutuu sinne tuli ja tulikivi järveen, jos ei se saa kokea tätä pelastusta. Jos ei sen sydämessään tule usko Jeesukseen ja sota sitä Jeesusta vastaan pelastajana, niin se joutuu sinne tulikivijärveen. Niin siinä on yksi semmoinen vahvin pointti, minkä takia minä pidän tätä Jumalan sanaa esillä. Se on varma asia. Mutta mä ajattelin tänään, että jos saataisiin oikein semmoista uskoa tässä kylvettyä ja katella, niin täällä Apostolitekojen 3. luvussa puhutaan semmoisesta rammasta miehestä. Rampamies kerjää siellä ruokaa ja Pietari ja Johannes on menossa rukouskokoukseen. No niillä ei ollut mitään rahaa, ei ollut kultaa eikä hopeeta niillä veljillä,
Mutta ne sanoo, että Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä nouse ja käy. Sitä, mitä meillä on, sitä me sulle annetaan Jeesuksen nimessä. Niillä oli Jeesuksen nimi. Niillä oli usko tähän Jeesuksen mahdollisuuksiin, että se nostaa tämän sairaan miehen terveenä. Ja se nosti sen sairaan miehen terveenä. No sitten nämä ihmiset, jotka näki, että tämä sairas mies paranee, nehän rupeaa pitää jumalina tätä Pietaria Johannesta ja alkaa kuulla siellä niin kuin hihhuloimaan oikein tosissaan. Ja ajattele, mitä apostolien teot sanoo sitten täällä, kolmas luku apostolien tekoja ja täällä jakessa 11. Mä luen täältä ihan Jumalan sanasta, kun minä käyn ihan kaikkeen vielä ulkoa osaan. Mutta aika paljon oppii muuten ulkoa, kun olet lukenut yli 30 vuotta Raamattua. Edes vähän, mä nyt paljon päivässä luen, mutta aina jonkun verran. Niin tää luetaan näin. Ja kuuntele nyt, ota tää uskon sana sydämeesi ja anna pelastaa itsesi tänään. Kun mies pysytteli Pietarin ja Johanneksen seurassa, koko kansanjoukko kiirrutti hämmästyksen vallassa heidän luokseen niin sanottu Salomon pylväskäytävä. Sen nähdessään Pietari alkoi puhua kansalle. Israelin miehet, miksi te tätä ihmettelette? Miksi te tuijotatte meitä aivan kuin me omalla voimallamme tai hurskaudellamme olisimme saaneet hänet kävelemään? Ajattele, näin veljillä ei niin kuin itsellä ollut mitään semmoista, että mä oon nyt tehnyt jotain. Se on minä, joka tässä nyt on ollut, niin kuin, ja nyt se sairas on pomppinut tuossa terveenä, kun minä siinä olin. Ei vaan päinvastoin siinä niin kuin ihminen itse vähenee, ja Kristus saa enemmän muotoa ja kasvaa. Ja sitten se sanoo näin, Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala. Niin. Meidän isiemme Jumala on kirkastanut palvelijansa Jeesuksen, jonka te kavalsitte ja kielsitte Pilatuksen edessä, kun Pilatus oli päättänyt vapauttaa hänet. Nämä oli tuoreessa muistissa nämä ristiinnaulitsemistapahtumat ja ei ollut kovin pitkä aikaa siitä vielä mennyt. Ja nyt Paavalikin tai Pietari muistuttaa näitä ihmisiä, että se on Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala, meidän isiemme Jumala. Se on kirkastanut palvelijansa Jeesuksen, jonka te olette kavaltanut ja kieltänyt Pilatuksen edessä, kun Pilatus oli päättänyt hänet vapauttaa. Ja te kielsitte pyhän ja vanhurskaan ja pyysitte, että teille annettaisiin murhamies. Nehän pyysi sitä siellä sitten Barnabasta sieltä, no mikä se oli, Barnabasko? Niin, pyysi sitä murhamiestä, joka oli kapinasta syytetty murhassa, niin sitä, että päästäkää sen vapaaksi. Ajatelkaa, kuinka kahelia se on ihminen, kun ihminen saadaan niin kuin pakko syötettyä ja tämmöisiä niin kuin tehdään sille, että joo, tämmöinen oikea, tämmöinen oikea. Juutalaiset siellä huutaa, että huutakaa se Jeesus sinne ristille vaan ja vapauttakaa se murhamies siellä. Ja näin kävi sitten. Ja tänäkin päivänä pystytään syöttämään tuutin täydeltä kaiken näköistä epäilystä näitä uskon asioita vastaan ja kaikkea asioita. Ihan samalla tavalla kuin silloin. Mutta Pietari sanoo näin, että elämän ruhtinaan te tapoitte, mutta Jumala herätti hänet kuolleista ja me olemme sen todistajat. Ja nyt se sanoo tästä uskosta näin. Uskomalla Jeesuksen nimeen on tämä mies, jonka te näette ja tunnette, vahvistunut hänen nimensä kautta. Usko, jonka Jeesus vaikuttaa, on hänelle antanut täyden terveyden kaikkien teidän nähtiin. Ajatelkaa, kuinka valtavaa se usko on. Se on niin mahtavaa. Se on paljon mahtavampaa kuin joku heroiinitöötti tai joku muu, mikä silloin. Nekin on aika mahtavia. Mutta tiedätkö, usko Jeesukseen, se saa valtavia aikaa. Se pelastaa ihmisen sielun. Se parantaa ihmisen ruumiin ja mielen ja kaiken. Usko vain pisara Jeesuksen verta ja uskoa kuulen, niin se on valtava asia. No nyt se sanoo sitten, kun se usko tähän Jeesukseen, niin se teki terveeksi tämmöisen ramman miehen, joka 40 vuotta on suunnilleen siellä rampana ollut jo sillä aikaa. Mikä ei ollut saanut koskaan sitä terveen.
Mutta Jeesuksesta lähtee voima vielä tänäkin iltana, jos sä otat sen voiman. Avaa luukkus tänään. Avaa sydämes ovet tänään Jeesukselle ja päästä se Jeesus sinne. Se ei tule riehumaan sun sydämeen. Se tulee hiljaisella tuulen hyminällä ja se muuttaa sua ja se puhdistaa sua ja verellään pesee sut ja tekee sut oman kuvansa kaltaiseksi ja haluaa, että susta tulee oikein semmoinen voittava kristitty ja sä menet etkä meinaa. Hallelujaa. Se on menoa eikä nokitusta, kun olet tää uskon elän. Niin mulla on ainakin ollut nämä vuodet ja tulee olemaan jatkossakin, koska mä olen päättänyt olen seurata Herraa. Halleluja. No nyt se Pietari puhuu vielä näin. Veljet, mä tiedän, että te olette toimineet tietämättömyyttänne, samoin kuin teidän hallitusmiehennekin. Mutta näin Jumala toteutti sen, minkä hän oli ennalta ilmoittanut kaikkien profeettojen suulla, hänen voideltunsa piti kärsiä. Tehkää siis parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyyhittäisiin pois. Tämä on nyt se ihmisen osuus tässä pelastusasiassa. Ihmisen täytyy tehdä parannus ja kääntyä syntielämästä, siitä vanhasta elämästä pois ja tulla Jeesuksen tykö. Ei se kauhean vaikeeta ole. Mä olin kännissä silloin, kun mä tein ratkaisun. Mä olin vuoden ollut linnasta vapaana silloin ja muutaman päivän vajaa vuoden ja sekoillut joka päivä ja sillä lailla ja olin tuolla Maunulassakin vielä vetänyt, kävelin kaupunkiin ja illalla sain kokea pelastuksen ja vielä olin ihan sillä lailla jotenkin sekavassa tilassa. Mutta kun Jumala pelastaa ja tekee kuule sekavastakin ihmisen selvän ja siitä lähtee, että vaikka oli höyryjä vielä päässä, niin ne höyryt lähtee, kun Kristuksen veri puhdistaa ja vapauttaa ja sillä lailla. Ja sinne jäi silloin kaikki aineet, kuule. Se on semmoinen homma, että ne jää, koska Jeesus ottaa ne pois. Jos sä haluat, että ne jää. Mutta eihän ne silloin, jos sitä haluaa koko aika kokeilla ja pelleillä, niin ei mikään jää. Näin Jumala toteutti sen, minkä hän oli ennalta ilmoittanut kaikkien profeettojen suulla. Hänen voideltunsa piti kärsiä, tehkää parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyyhittäisi pois. Ja nyt tulee niitä virvotuksen ajoista kanssa asia. Eihän tämä usko sitä vaan, että okei, mä saan nyt synnit anteeksi ja nyt mä oon niinku veitsen terällä, että mä nyt vaan syntiä taas tekis ja joutuis eroon Jumalasta. Kuule, virvotuksen aikoja tässä odotellaan. Tässä odotetaan sitä, kun Kristus tulee takas noutamaan omat lapsensa. Mä oon 6 lastani hakenut tuolta kätilöopiston sairaalasta ja ne on ihania kaikki lapset. Ne on 4 poikaa ja 2 tyttöä ja nyt on jo 14 lastenlastakin. Taas syntyy 1 muutaman viikon päivän. Kyllä niitä tulee, kato Jumala on rikas antaja kaikille, jotka häntä avuksi huutavat. Niin. Niin semmonen homma, että mäkin oon omat lapset hakenut sieltä kätilöopistolta ja vaimon, niin ei mulla tullut mieleen, että mä ottaisin joku vieraan lapsen siellä, vaikka ne on kaikki ihania ja semmosia. Niin samalla tavalla kuin Jeesus tulee noutamaan, niin ei se nouda vieraita lapsia. Se noutaa ne lapset, jotka on Jeesuksen verellä pesty. Me ollaan kaikki, jotka ollaan Jeesuksen verellä pesty ja uskovaisia. Me ollaan Jumalan lapsia. Ja meitä se Jeesus tulee noutamaan ja antaa meille virvoituksen aikaa. Ajattele, taivaassa pippaloidaan koko, siis sillä ei ole koskaan mitään päätä. Se ei pääty ikinä se iankaikkisuus, mihin me mennään. Mutta ei pääty myöskään se, mihin joutuu ihminen, joka ei ota Jeesusta vastaan. Että kyllä se niin kuin hirveä semmoinen, että tänä päivänä irvistellään uskon asioista ja muutellaan raama, ei ne pidä enää paikkansa ja ne on vanhentunut ja pitäisi mukautua nykyaikana ja suvaitsevuutta ja voi herranen aika. Kyllä on suvaitsevuutta, kyllä Jumala on suvaitsevainen, mutta hänen sanansa on tänään vielä niin ja aamen. Ja hänen sanansa pitää kutinsa ja ei tästä voi lähteä luistamaan ja repiä sivuja. Ei nää niin kuulu tähän suvaitsevaisuuteen aikaan ja sillä lailla. Kuule, ihmisen täytyy tehdä parannus synneistään ja kääntyä Jumalan puoleen, jos hän haluaa pelastua. Mutta tosisesti Jeesus rakastaa hänet. No sit sanotaan täältä vielä näistä virvoituksen ajoista, että virvoituksen ajat tulisi Herran kasvoista ja hän lähettäisi teille ennalta määrätty voidelun Jeesuksenne. Ja sitten täällä on tässä apostoliteossa semmoinen parantuminenkin siellä 14 luku ja 8 jae. Sanotaan näin.
Lystrassa oli mies, joka oli jaloistaan voimaton, rampa äitinsä kohdusta asti, eikä ollut koskaan kävellyt. Hän oli kuuntelemassa Paavalin puhetta, ja kun Paavali katsoi hänen ja näki, hän näki, että miehellä oli usko tulla terveeksi. Ajattele, uskovainen ihminen voi nähdä ihmisen sisälle. Se voi nähdä, että sulla on usko tulla terveen. Se voi nähdä, että sulla on usko tänä päivänä pelastua. Se voi nähdä, että sulla on usko tänä päivänä täyttyä pyhällä hengellä tai jotain. Niin kuin täällä sanotaan. Hän oli kuuntelemassa Paavalin puhetta, ja kun Paavali katsoi häneen ja näki, miehellä oli usko tulla terveeksi. Niin hän sanoi kovalla äänellä, nouse ylös jaloillesi, mies hypähti pystyyn ja käveli. Kun ihmiset näki, mitä Paavali oli tehnyt, he korottivat äänensä ja sanoivat lykanian kielellä, jumalat ovat ihmishahmossa tulleet alas meidän luoksemme. Ja niin sitä Barnabasta kutsutaan Zeukseksi ja Paavalia Hermeseksi. Nämä on niin kuin niiden aikaisia jumalia. Kaupungin edustalla olevat Zeukset, pappi toi härkiä ja seppeleitä porttielua ja halusi uhrata yhdessä väkijoukon kanssa. Mutta sitten kun Paavali ja Barnabas kuuli siitä, ne repäisivät vaatteensa ja ryntäs väkijoukon keskelle huutaen, miehet, miksi te näin teette? Mekin olemme ihmisiä yhtä vajavaisia kuin te. Me julistamme teille evankeliumia. Mitä varten? Että te kääntyisitte näistä turhanpäiväisistä jumalista elävän Jumalan puoleen. Hänen, joka on tehnyt taivaan, maan, meren ja kaiken, mitä niissä on. Nyt meidän täytyy ajatella sitä, niin kuin Johanneksen evankeliumin ensimmäinen luku sanoi, alussa oli sana. Ja sana oli Jumalan tykönä, ja sana oli Jumala. Ja kaikki on syntynyt hänen kauttaan. Ilman häntä ei ole syntynyt mitään, mikä syntynyt on. Ajatelkaa, meillä on monenlaisia uskontoja tässä maailmassa ja sillä lailla, mutta meillä ei ole yksi elävä Jumala, joka on tehnyt tämän kaiken. Tehnyt tämmöisen valtavan hienon ihmisenkin oman kuvansa kaltaiseksi ja puhaltanut eräänä päivänä elämän hengen ihmisen sydän. Ajattelee, kun lääkäri tutkii tätä ihmistä ja jotain näistä, mitä ihmisillä on, että miten sillä on tämmöinen äly ja miten sillä on kaikki tämmöiset näkökyvyt ja kaikki. Se on siis ylitse vertaamaton kaikesta muusta luomakunnasta. Tämmöinen ihminen, jonka Jumala on tehnyt eräänä päivänä oman kuvansa kaltaisen. Ja sitten jotkut meinaa, että ollaan jotain apinoiden serkkuja. Tai jotain muuta tämmöistä älytöntä hölynpölyä. Ajatelkaa, kun Jumala on tehnyt ihmisen ja tehnyt taivaat ja maat ja kaiken tämmöisen. Niin ajattele, ja sitten jos joku sanoo, että se on vain sattumalta syntyy. Miten tämmöinen ihminen niin kuin sattumalta syntyy? Tai joku eläinkunta ja mitä tommonen. Eihän ole mitään sattumia. No herrekeitos saa jos sinne länttää, mutta niin kuin tällä lailla. Ei se ole sattumaa. Se on Jumalan johdatusta ja Jumalan tarkka käsi on kaiken tämän maailman kaikkeuden yllä tänä päivänä. Ja vaikka meistä näyttää, että saatana täällä riehuu, niin se vähänkaan vielä riehuukin ja sen valta on annettu täällä paljon näitä. Mutta edellä päivänä viimeisen sanan sanoo elävä Jumala, se on varma. Ja edellä päivänä sitten kun tulee ylösnousemuskin ja tänne jäädään vaivan aikaa ja vihan aikaa ihmiset jää, niin kuule, kyllä ruvetaan ajattelemaan. No olisiko pitänyt kuunnella sitä uskovaista? Olisiko nyt pitänyt enemmän seurata sitä uskovaista, kun se kertoi siitä Jeesuksesta? Mutta kun mulla oli kaiken näköistä muuta, kissan ristiäistä ja kaiken näköistä ja en ehtinyt. Ajattelin, että täällä oli kaiken näköistä häitä Raamatussakin ja illallisia sun muita, mihin kutsutaan ihmisiä, niin yksi sanoo, että mä oon ostanut härkiä ja mä ehdin tänään tulla sinne. Ihan kun se olisi muuna päivinä voinut härkiä mennä ajeluttaa. Ja mitä kaiken näköisiä oli tehnyt, yksi oli mennyt naimisiin. Ei sekään mikään syy ole. Minä kun menin naimisiin, niin me mentiin seuraavana päivänä sivukokousta pitämään Anne kanssa. Ei se nyt mitään sillä lailla haitannut. Meistä on tullut taistelu pari sillä lailla, eikä toisiamme vastaan taistella, mutta vihollista vastaan ja tehdään yhdessä työtä ja mennään eteenpäin. Joo, ettei sekään mikään syy. Mulla on niin iso perhe, yksi lapsi, en mä ehdi tehdä sitä ja pitäis koiraa kusettaa tai jotain. Kyllä on niin kuin kaiken näköisiä jonnin joutavia selityksiä tänä päivänä, minkä tahden Herran kansa ei lähde liikkeelle.
liikkeelle. Ja sit ihmetellään, kun elämä on kuiva. Rutisee ja ritisee ja narisee ja murisee ja sillä lailla. Kuule, teepä parannus tänä iltana ja käänny Jumalan puoleen ja sano Jumalalle, Jumala, jos sä voit mua käyttää ja viedä. Ajattele, minä olen kadulta tullut ja minäkin nyt tämän verran pystyn puhumaan ja Herra voi joskus antaa, että pystyy enemmänkin puhumaan, mutta et silloin Jumala, jos sä haluat, että Jumala ala käyttämään mua ja viedä. Ja mä sanoin, että tämä tie, mitä mä oon yli 30 vuotta, jo mennyt yli 33 vuotta, mulle ei koskaan puuttunut mitään. Ja mun vaimos on mua vielä 6 vuotta nuorempi, se on ollut 2 vuotta kauemmin uskossa. Ja sekin sanoo, että sille ei ole ikinä puuttunut mitään, mitä se on tarvinnut. Ajattelin, Jumala siunaa semmoista ihmistä, joka haluaa olla hänen lapsensa ja mennä hänen teilleen. Se on aivan saletti homma. No sitten täällä sanotaan, otetaan nuo tutut tuolta roomalaiskirjeen 10. luvusta. Toi muuten, mitä veli luki siellä, että mikä voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, ei kuolema, ei elämä, ei enkelit eikä henkivallat. Niin me kun mentiin silloin kihloihin, mä olin ollut uskossa, oliko mä nyt 3 viikkoa ollut uskossa, kun me mentiin kihloihin. Ja se oli vielä semmoinen kirkollinen mun vaimo, semmoinen oikein kiltti, semmoinen siivosyntinen, ikinä tehnyt mitään pahaa. Ja ajattelin, uskas tämmöisen hörhökan mennä kihloihin, niin meillä on siinä sormuksissa se raamatukohta. Ja se on kantanut meitä, että mikään ei voi erottaa meitä. Ei edes meidän avioliitosta voi erottaa ja ei voi Jumalasta erottaa, että sillä lailla. Mutta tämmöinen homma täältä roomalaiskirjeen 10. luku, niin sanotaan tällä lailla. 7. jae. Kuka astuu alas syvyyteen nimittäin nostamaan Kristusta kuolleista? Mitä se siis sanoo? Sana on sinua lähellä sinun suussasi ja sinun sydämessäsi, nimittäin se uskon sana, jota me julistamme. Se ei ole ihan sama asia, millä lailla sä oot hengellisessä tilaisuudessa. Jos se on menisi nyt se 1,5 tuntia äkkiä ja pääsisi taas sinne. Vaan sun kannattaa olla semmoisella herkällä tunnolla, koska Jumala on täällä meidän keskellä. Jeesus sanoi, missä 2 tai 3 on kokoontunut minun nimessäni, siellä minä olen heidän keskellä. Jeesus on täällä nyt tänään ja se kurkistaa meidän jokaisen sisimpään. Ja se haluaa, että me avattaisiin se sydän ja otettaisiin tämä uskon sana vastaan, mitä täälläkin sanoo. Niin. Sana on sinua lähellä sinun suussasi ja sinun sydämessäsi, nimittäin se uskon sana, jota me julistamme. Nyt sanotaan näin. Jos sinä siis tunnustat Jeesuksen sydämessäsi. Jos sinä siis tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämestäsi, että Jumala on hänet kuolleista herättänyt, niin sinä pelastut. Aattele, sä uskot sydämessäsi, että Jumala hänet kuolleista herättänyt. Suulla sä tunnustat sen vielä. Se on valtavan tärkeää, kun tulee uskoon, niin tunnustaa sitä, että Jeesus on nyt pelastanut. Eikä vaan kierrellä ja karjalla jätkät kysyä, että miksi et sä enää viisasten kivillä tai tuolla missä ollut tuolla ruttopuistossa tai jossain, missä nyt rojua saa, niin ettei niinku kiertele, niin mä en nyt ollut vähän muualla ja mie niin. Mä sanoin suoraan, mä olin Jeesuksen seurassa. Mä olin tullut hyvissä bailuissa kuule ja niinku tääkin oli tää laulu jo kuule, että tää on hyvä paikka tää kaavikki. Niin semmonen, sano reilusti vaan. Tuossahan oli Kuopiossa semmonen Vilho Soini, oli silloin saarnaajana ja siellä oli semmonen juoppokaveri. Aina se teki sen uskon ratkaisu, aina se retkahti, kun se ei koskaan osannut kieltäytyä siitä viinasta ja aina niin. Ja sit Vilho sanoi sille, että nyt seuraava kerran, kun ne kaverit tarjoaa sulle ryyppyä sen kunniaksi, että sut on uskosta ja jotain muuta, niin nyt sanot niille ihan suoraan, että Jeesus on pelastanut. Ja sit taas sattui semmonen, että kaverit antoi sitä ryyppyä, silloin ei niin paljon huumeet tullut, että oli viinaa sitä aikaa jo, niin se sanoi sit siinä, kun joku antoi pulloa, että Jeesus on pelastanut. Se pullo putosi ja meni rikkiin. Kyllä siinä muuten semmoinen voima on ja sen jälkeen ei enää alettu tarjoamaan. Et siinä on ihan oikeasti siinä Jeesuksen nimessä semmoinen voima ja semmoinen, että sitä kannattaa sanoa. Ja nyt jos me ajatellaan tätä elämää, esimerkiksi mun elämää tänä päivänä, silloin kun mä siellä kadulla olin ja nyt tänä päivänä, että mä oon aviossa, mulla on omistuskämppä, minkä saatiin ostettua, ihan velaton kämppä, ajattelen vielä melkein 200 000 maksaa. Rahat vaan tuli tosta, kun ei tarvittanut säästää yhtään.
saatiin justiin heinäkuun alussa muutettiin. Ja kaikki mitä mä oon saanut, mä oon kolmessa työssä ja mulla on yhdessä työpaikassa tutkinto ja sillä on, mulla on kolme ammattia. Kaikki mä oon saanut sen jälkeen, kun Jeesus on tullut mun elämään ja pelastanut mun elämän. Antanut mulle elämän arvoisen elämän tänä päivänä. Se on jotain valtavaa. Mutta mä en ole ikinä tavoitellut mitään muuta kuin sitä, että mä saisin olla lähellä elävää Jumala. Että Jumala voisi uskoa mulle enemmän sitä taivaallista rakkautta, että mä voisin jakaa sitä muille ihmisille. Se on mun päähomma vielä tänäkin päivänä. Mä nyt muutakin töitä tänä päivänä teen, mutta ei se ole kuin se 8 tuntia päivässä, siinä 16 tuntia ja vielä muutakin aikaa. Mutta se on justiin, Raamattu sanoo, älkää harrastuksissanne olko velttoja. Ei se sitä tarkoita, että kaiken näköisiä nahkapaloja tuo potki sun muuta, vaan se tarkoittaa tätä harrastusta. On hyviä tuommoiset mahdolliset harrastukset. Pitää kunnosta pitää huolta. Mäkin ajan fillarilla aina duunia ja kaikkea ja sillä lailla. Just pyrin niin kuin pitämään sillä lailla ja talvella teen lumitöitä, käsilumitöitä, niin pysyy kunnossa sitten, että jaksaa terveenä olla. Minäkin täytin jo 60 helmikuussa, että mä oon 60 ja puoli jo, ja mä oon täysin terve. Mä oon minkäänlaista sairautta, ja joskus voi joku nuha tulla ja joku semmoinen, mutta ne täytyy vaan vastustaa Jeesuksen nimessä. Mutta ajatelkaa, ihan oikeasti, mä olin ennen kauhean sairas, ennen kuin mä uskoon tuli, ja aina oli kaiken näköistä korvatulehdusta ja angiinaa, ja kaiken näköisiä oli sillä lailla. Mutta tiedätkö, kun Jumalan pojan veressä, siinä on parantava voima. Tässä on semmoinen resepti mulle ja tästä kun mä luen aina kuule lääkkeet, mikä se on. No se on Jeesuksen veri. Halleluja. Niin se pätee tänä päivänä. Halleluja. Uskon kautta Jeesuksen veri puhdistaa ja parantaa sillä lailla. Ja mitä se Raamattu sanoo? Ne. Se sanoo, että jos sä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi, jos sä uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet herättänyt kuolleista, niin sinä pelastut. Ja nyt sanotaan näin. Sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Että ei tämä nyt kauhean vaikeeta ole. Niin. Sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Sanotaan Raamattu, ei yksikään, joka uskoo, hän ei joudu häpeen. Kun mäkin sanoin tossa, että mä olin sekaisin sinä päivänä, kun mä tulin uskoon vielä. Mä olin alkoholin vaikutuksia jossain missä mä olin silloin. Niin silti mä en ollut niin sekaisin, etteikö Jeesus olisi voinut mua pelastaa ja selvittää mua. Ja sillä lailla. Niin. Eikä kukaan varmaan ole niin sekaisin. Kyllä Jumalalla on keinot siihen, että tulee sen verran järkiinsä, että pystyy pelastumaan ja antaa elämän Jeesus. Mutta semmoista on ihmisen, no mä vielä kokeilen nyt ja mä kattelen tässä, nyt on nostopäiväkin ihan kohta taas ja jos mentäis vielä ja kokeillaan, kuule moni on kokeillut ja jäänyt sinne kokeilemaan. Ei kannata kokeilla yhtään mitään enää muuta kuin Jeesusta ja sitä kun sä kokeilet, niin se on sulla aina. Se jää semmoiseen, että se on semmoinen, että sä jäät koukkuun, halleluja. Se on valtava koukku, Kristus koukku kuulee ja Kristus ei irrota ollenkaan, niin kuin velittäjän lukee. Mikään voi erottaa meitä, halleluja. Paitsi tietenkin synti on siinä ihan halutaan, että okei, nyt mä en enää halua Jeesus sun seurassa olla, mutta eihän kukaan semmoista halua. No nyt sanotaan näin. Sanohan Raamattu, ei yksikään, joka uskoo häneen, siis Jeesukseen, joudu häpeään. Ajatelkaa, se on totta tänä päivänä. Jos sä uskot Jeesukseen, niin sä et joudu häpeään. Mutta jos et sä usko Jeesukseen, niin sulla on noloja tilanteita monta kertaa ja anteeksi, ja taas tämmöinen. Ja taas tuli mokattua ja kyllä se on semmoista ja sillä lailla. Ainakin silloin oli aina, kun veti jotain rojoja tuolla, kun ei tiedä yhtään, mitä oli tehnyt ja kaikkea. Mutta ei yksikään, joka uskoo Jeesukseen, joudu häpeään. Nyt sanotaan näin. Ei tässä ole eroa juutalaisen eikä kreikkalaisen välillä. Yksi ja sama on kaikkien Herra. Hän on rikas antaja kaikille, jotka huutaa häntä avuksi. Eikä se nyt tarvitse tämmöistä meteliä pitää kuin minä. Sä voit huutaa sieltä sydämestä niin kuin hiljaisen, että Jeesus, pelasta minut. Jeesus, mä huudan sua avukseni, tule mun elämää ja muuta mun elämää. Ei varmaan kellään ihmisellä voi olla asiat niin hyvin, etteikö se tarttisi tätä iäkaikkista elämää. Voihan tämä maan päällä olla hyvin aina. Mitä se on, jos on rahaa paljon, jos on kaikkea, niin mitä sä niillä teet? Irrottelet vähän aikaa, sitten on tyhjä. Mä muistan Lahdessa oli yksi kaveri, se oli saanut lottovoiton ja
paljon rahaa silloin ja kaikkea, niin ei mennyt kuule kauan, kun meni niin tuli avioerot ja meni ihan deekiksi, että se oli ryypännyt ne ja sit mäkin olin sen kanssa viemässä sit kattokruunuun sit kanniin, että se sai vähän rahaa ja kaikki. Silloin oli mennyt kaikki pieleen sen lottovoiton takia. Mun siskolla on semmonen mies, se on jo kuollut, sillä on kaksi miestä kuollut mun siskolla ja sit tota, se oli semmonen, se sai kans sisältää semmosen 2 miljoonaa perintöä. Ja sit vielä hymylehdessä kirjoitettiin ja kaikkea, se oli niin tyhmä kaveri, se irrotteli ja taksilla ajelee kaikki. Se meni kans niin, että kaikki rahat meni ja sit joutui Stadin kämppään ja kaikki. Ei moni osais käsitellä, vaikka ne saispa, ne luulee, että on hyvä olla ja mikä hyvä siinä on. Nyt on paljon parempi olla, kun oot Jumalan lapsena ja Jumala pitää niin hyvää huolta, ettei mitään puutu. Ja välillä oot pystyt muitakin jeesaamaan ja antaa. Halleluja! No nyt Raamattu sanoo näin. Jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Ja se jokainen koskee nyt sinua kanssa, joka et ole uskossa. Jos sä huudat tänä päivänä Jeesuksen puoleen, annat pelastaa itsesi, sä pelastut. Jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. No sit sanotaan näin, kuinka he voivat huutaa avukseen häntä, johon eivät usko. Kuinka he voivat uskoa häneen, josta eivät ole kuulleet. Kuinka he voivat kuulla, ellei ole julistajaa? Niin, sen takia on pakko julistajiakin olla. Että syntyisi sitä uskon kuuliaisuutta tätä Jumalan sanan kohtaa. Näinhän tämä sanotaan. Onhan kirjoitettu, kuinka suloiset ovat niiden jalat, jotka julistavat hyvää sanomaa. Eiväthän kaikki kuitenkaan ole olleet kuuliaisia evankeliumille. Jesaja sanoo, Herra, kuka uskoo meidän saarnamme? Ja nyt sanotaan näin. Usko tulee siis kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Niin kuin mä sanoin, että kun mäkin luen tätä joka päivä, tämä on valtavan tärkeä. Tästä se usko tulee. Usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanan kautta. Ja jos ei joku sulle saarnaa sitä sanaa, niin luepa ääneen vaikka joskus, niin sitten kuulet, kun sä itse luet ääneen. Ja sä, usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen tämän Jumalan sanan kautta, näin se Raamattu sanoo. Halleluja! Ja sitten tästä uskosta sanotaan vielä valtavia asioita, hebrealaiskirjeistäkin sanotaan näin 11. luku, että usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, varmuus siitä, mikä ei näy. Totta kai jokainen ihminen toivoo itselleen hyvää ja perheenjäsenille ja kaverille kaikkea hyvää. Ja nyt me uskovaiset, mehän toivotaan sitä vaan, että Jeesus tuli säkkiä noutamaan, että loppuisi tämä kaikki paha. Nämä 33 vuotta, mitä mä oon ollut uskossa, niin mä sanoin, että tämä on muuttunut ihan mullin mallin koko maailma siinä. Kaikki arvot on muuttunut, mitä Jumalan sanassa silloin kunnioitettiin ja pidettiin. No ei nyt ihan kaikki, mutta suuri osa on muuttunut aivan ja vesitetty ihan, että sä et sä enää saarnata kunnon Jumalan sanaa. Tässä on terotetaan jostain tehtävästä, jos sä puhut ihmisille ja sanot, että ne on syntisiä ja ne on tehnyt syntiä ja sillä lailla elää rietästä elämättä jotain, niin johon potkitaan kun olet perseelle ja lennät pois virasta tai jotain. Näin tapahtuu tänä päivänä. Ja sitten kun on jotain semmoista kauheita asioita, niin niitä viljellään ja semmoisia irstaita, niistä puhutaan ja nostetaan kauhealle jalustalle. Nämä on nyt hyviä hommia tämmöiset ja tämä on sitä suvaitsevaisuutta ja pitää ymmärtää tämmöistä asiaa. Meidän ei pidä ymmärtää mitään muuta kuin Jumalan voimaa elämässä ja Jumalan rakkautta ja sitä, mihin Jumala panee ne arvot kohdalla. Kyllä munkin elämä on ollut likasta ja mä oon nauttinut kaikista irstaista asioista ja kaikista törkeistä ja kaiken näköistä saastaa elämä täynnä. Mutta kun Jumala on puhdistanut mut verellään, niin me voidaan sietää semmosia asioita, mitkä ennen sillä lailla naurettiin ja oltiin silloin. Kyllä Jumala se tekee omista puhtaita ja pyhiä ja sillä lailla, että tulee arvot kohdalleen. Rupeaa kunnioittamaan Jumalan sanaa ja näitä perusarvoja. Sen takia meidänkin avioliitto on pysynyt kasassa. Tämä 33 vuotta tulee itsenäisyyspäivänä. Me ollaan kumpikin kunnioitettu Jumalan sanaa ja toinen toisiamme ja sillä lailla. Se on Jumala pitänyt meidät tässä sillä lailla. Ja meidänkin lapsista on 5
löytänyt jo Jeesuksen, ja kyllähän se vanhenkin oli jo löytänyt Jeesuksen, mutta se ei nyt sillä lailla ole tunnustava kristitty. Mutta se on, ne seuraa sitä, kun ne näkee, millaisia ne vanhemmat on ja mitä ne vanhemmat tekee kotona ja ympäri. Ei se ole vaan, että mä oon täällä pulpetin takana joku puhuja ja sit mä oon sitten siviilielämässä tai tuolla jotain eri. Mun pitää olla siellä samanlailla. Mun pitää olla tunnustava kristitty joka puolella, missä mä elän työpaikalla ja joka paikassa. Sitä se. Ja mä haluun olla. En mä halua olla joku, että mä oon jotain toista mukaan sillä ja mulla on jotkut kasvot, eri kasvot aina puhujapöntön takana ja jossain muualla. Mä haluan olla pyhä ja puhdas joka puolella, missä mä saan olla tänä päivänä rakastavan Jeesuksen sylissä. Halleluja, se on valtava asia. Usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan ja varmuus siitä, mikä ei näy. Sen kautta saivat isät todistukset ja uskon kautta me ymmärrämme, että maailmat on tehty Jumalan sanalla, että se mikä nähdään ei ole syntynyt näkyvästä. Uskossa uhras Aabel Jumalalle paremman uhri kuin Kain ja uskon kautta hän sai todistuksen, että hän oli vanhurskas, kun Jumala antoi todistuksen hänen uhrilahjoistaan ja uskonsa kautta hän puhuu vielä kuoltuaan. Ajattelee, ei se uskovainen, kun se kuolee täällä, niin sen teot voi puhua vielä kuule ja puhutella kuoleman jälkeen, kun hän on siirtynyt sinne ajan rajalle, odottaa sitä lopullista vapautta. Ajattelee sitä Raamatussa rikas mies ja Lasarus. Lasaruksella oli aika kurjat olot täällä. Joutui niitä ruuan muruja kerjäämään sieltä sen rikkaan miehen pöydän alta ja niitäkin ehti koirat aina mennä nappaamaan ennen sitä. Ja silloin, se oli täynnä paiseita ja sillä lailla kutisia ja kaikkea. Mutta sitten kun kummallekin tulee noutaja rikkaalle miehelle ja Lasarukselle, niin se rikas mies on siellä tuskissaan ja se näkee sieltä juovan yli, että onhan se köyhä Lasarus, joka tuli niitä muruja silloin ja se sanoo sitten Abrahamille, että lähetä Lasarus kastamaan sormensa pää veteen ja jäädyttämään minun kova tuska tässä liekissä. Se Abraham sanoi sille, että sinä sait eläessäsi sen sun osas ja Lasarus sai sen osan. Nyt osat vaihtuneet. No sitten siinä tulee hätä, kun sillä on 5 veljeä täällä maan päällä vielä ja ne eivät tehneet ratkaisua, että herätä nyt joku kuolleista ja lähetä sinne maan päälle saarnaamaan niille mun veljille, ettei nekin joutuisi tänne vaivan paikkaan. Niin mitä se sanoo Abraham sitten? Se sanoo näin, että niillä on Mooses ja profeetat. Jos ei ne usko Moosesta ja näitä profeettoja, niin ei ne usko, vaikka joku kuolleista herätetään. Ja samalla lailla meidän pitää täällä uskoa, kun meille julistetaan Jumalan sanaa. Me luetaan tätä Jumalan sanaa. Ja Herra henki kehottaa meitä, nyt on semmoisella paikalla, että tänään on mun pelastuksen päivä. Nyt on se otollinen hetki ja nyt on se pelastuksen päivä. Mä sanon, että mulla on mennyt lujaa tää 33 vuotta Jeesuksen seurassa ja menee jatkossa. Nyt meillä on huomenna ruoanjakelu, 200 ihmistä, melkein kaikki on uskosta osattomia. Me pidetään niille pian hartaushetki, lauletaan tunnin, meillä on semmoinen kutsuhuuto lauluryhmä ja lauletaan niille. Ja meillä on kastetilaisuus huomenna siellä. Sieltä ruoanjakelijoista ihmisiä menee kasteelle. Huomenna on semmoinen kastetilaisuus siinä 200 ihmisen joukossa. Keskiviikkona me meinaan siellä pitää raamattutunnin tai puhua raamatusta siellä Malmin Saalemissa. Ja ensi lauantaina me lähdetään laitilaan. Siellä on yksi semmoinen uskonveli, joka on ostanut semmoisen maatilan. Ja se on semmoinen vanha navetta, mihin se on tehnyt kokouspaikka sinne. Nyt mahtuu semmoinen vähän alle 100 tai 80 istumapaikkaa ja sitten siellä. Ja siellä pidetään semmoinen oikein räväkkä kokous. Sitten me lähdetään heti sen jälkeen uuteen kaupunkiin ja siellä on semmoinen katukirkko ja me julistetaan siellä Herran sanaa. Näin me mennään, eihän me ryvetä pyörittää peukalla. Mitäköhän tässä tekisi ja milläköhän saisi aikansa kulun. Kyllä aika kuluu, kun ollaan kuule Herran seurassa ja seurataan tätä ristin Herraa. Amen. Minä lopetan, pyydätte sitten joskus toistakin puhumaan. On mulla yksi vuoro jo silloin. Me rukoillaan tässä, mutta ihan oikeasti mä uskon, että Herra henki kehottaa tänään ihmisiä tekemään parannuksia. Kääntymään Jumalan puoleen, koska minä olen itse saanut kokea pelastuksen ja mun perhekunta. Ja mä oon ollut tosi hirvittävä ihminen. Mä oon ollut hirviö.
Mä oon jopa ollut valmis myymään oman äitini ja isä puolelta pöllin rahaa ja mä olin niin hirvittävä ihminen silloin. Mä en yhtään, mä ajattelin vaan, että kun sais rojua ja vetää sitä yhtä ajatella ja kavereita kuoli ja nuoria. Mä olin linnassakin silloin ja kaveri tulee tapaamaan. Silloin oli 16-vuotias tyttö, vai oliko se 14-vuotias edellisen päivänä kuollut. Se oli ihan normaali meille. Ei me niin kuin ajateltu yhtään, että se on nyt helvettiin menossa, että se rojua veti ja töötit veti. Se oli, ne oli ihan päivän selviä asioita, että juteltiin tällaisista tekuja. Mutta nyt sen ymmärtää, että kuule, se ei ole päivänselvä asia, että joku 14-vuotias menee helvettiin sen takia, että saatana saanut älyttää sitä ja pistää sille, että se vetää jotain rojua tai jotain muuta. Mut nyt me rukoillaan. Onko joku, joka haluaa, että muistetaan sua rukouksissa, niin voit nostaa kätesi. Joo. Ja me vietetään sitten tämän jälkeen vielä tässä sitten rukoillaan ja henkilökohtaisesti, mutta ihan oikeasti, jos sä oot täällä et tunne Jeesusta, niin anna elämäs tänään Jeesuksen. Isä, Jeesuksen nimen ja veren kautta me saadaan kiittää sinua, Herra, että sä oot täällä ollut meidän kanssamme tänä iltana. Herra, kiitos, että sinun veressäsi on valtava voima. Herra, sinun taivaallinen voima tänäkin päivänä katkoo kaikki saatanan kahleet. Jeesuksen veressä on taivaallinen voima. Veri puhdistaa nabarrassa katada. Anna pelastaa itse. Si veri puhdistaa nabos sandana kabo. Herra antaa uuden elämän nabos shede kabo rokota. Herra kastaa pyhällä hengellä ja tulella. Va santa nabaraka ja Herra myös parantaa kabara sikata naba. Ylistetty olkoon pyhän veren väkevä voima. Herra, muista ystäviä, jotka käden kohotti sinun puoleesi, Herra. Anna heille se apu, mitä he tarvitsevat. Ja jos täällä on joku syntinen, joka tahtoo synnistä vapautua, niin mä sun palvelijasi julistan tässä ja nyt hänen syntinsä anteeksi annetuksi Jeesuksen nimen ja veren kautta, joka syntistä tunnustaa ja hylkää, hän saa armon. Isä, mä saan julistaa syntejä anteeksi annetuksi Jeesuksen nimen ja Jeesuksen veren kautta. Ja Herra, kiitos, että saadaan olla sinun virkamiehiesi ja olla oikein, Herra, sinun palvelijoitasi Jeesuksen nimen ja Jeesuksen veren kautta. Ja se meidän kauttamme kehotat ihmisiä tekemään parannusta ja minäkin saan tehdä parannusta Jeesuksen nimen ja veren kautta, Herra, että mä enemmän ja enemmän voisin sulle antaa elämästäni, hallelujaa, antautua täysillä sulle ja mennä sinne, minne sä tahdot mun menevän Jeesuksen nimessä. Herra, siunaa täällä jokaista läsnäolijaa, siunaa tätä kodin vetäjiä ja hallelujaa ja siunaa tätä työtä, koko vanveen missionin työtä, Herra. Siunaa Jeesuksen nimen ja veren kautta ja Herra, siunaa vielä tämä meidän loppuhetkemme täällä, hallelujaa, ja siunaa musiikit ja kaikki Jeesuksen nimessä. Amen. Mm.